Mä en kyllä tiedä mitä sanoa. Olen erittäin kiitollinen siitä, että tällä videolla minä, Jesse Pynnönen, pääsen syömään 50 000 kilokaloria 50 tunnin aikana. Mikä minut sai nytten vihdoin tätä yrittämään, tätä todella mielisairasta temppua, on se, että minulle tulee aivan juuri 100 000 tilaajaa täyteen YouTubessa. Eli teitä mielisairaita on kohta myös 100 000, jotka tätä mun touhua jonkun takia seuraa. Ja siitä minä haluan kiittää teitä syömällä 50 000 kilokaloria. Niin kuin miten mä kiitän teitä sillä, että mä syön? En mä tiedä. Säännöt ovat hyvin yksinkertaiset. Ei niitä oikeastaan ole, eli saan syödä ihan mitä ikinä haluankaan, koska tää on mun video. Ei, niin kuin mä sanon säännöt. Ja niin kuin pidä hauskaa nyt oikeesti. Ja kaikki 50 000 pitää tulla täyteen 50 tunnin aikana. Nyt se alkaa. Nyt minulla on edessä illan setit. Osalle ei varmaan sano yhtään mitään, mutta mitä tähän kuuluu on 4,5 litraa limsaa, litra ES:ää, kreippilongero, chipsiä, 2 isoa pussillista panteria ja 2 kebab-majoneesipizzaa. Ja tässä minulla on majoneesit siihen pizzaan ja sitten myös dippiä vähän näille, mitä nämä on, sipseille dipit. Nyt ei ole Lapin kansaa, joka alkuperäisessä illan setit haasteessa on, vaan mulla on Karjalan Heili, koska olemme Joensuussa. Tässä on yhteensä 15 400 kilokaloria. Minun 50-tuntinen alkaa tästä. Aloitan tästä. Sotkee. Säälittävää. Kylmentynyttä pizzaa vähän, mutta ei se mitään. Älkää tuomitko. Mä yritän vielä nauttia tästä ruuasta, koska lauantaina tai sunnuntaina mä en välttämättä tästä pysty näin paljon nauttimaan. Istu alas ja nauti. Tää tulee olemaan vähän normaalia pidempi video, mutta tästä yli 6 tunnista materiaalia on yritetty leikata mahdollisimman viihdyttävä ja lyhyt versio tästä viikonlopusta. Mutta mä en joutunut tekemään tätä yksin, sillä mulla oli tukijoukot koko viikonlopun 15 tuntia päivässä pitämässä huolta musta, ja ainut asia mitä mun piti tehdä oli syödä ja palautua. Käykää siis ihmeessä antamassa rakkautta mun tukijoukoille ja musiikin tekijöille heidän somessaan. Linkki löytyy kuvauksesta. Enää puolikas pizza. Miten mä tämän viikonlopun olin suunnitellut oli silleen, että perjantaina syödään kotona, lauantaina mennään ravintoloihin syömään ja sitten sunnuntaina katsotaan, että mitä uppoaa, eli sinne päivälle en ollut tehnyt mitään suunnitelmia. Mutta selvitään eka tästä perjantaista. Vanhaa kunnon ES. Huis. Siitä. Tässä kohtaa saatan kyllä jo miettiä, että kaikkea sitä kyllä taas lähtee, että tulee kyllä todella hullu viikonloppu ja mä en malta odottaa miltä tää video tulee näyttää. Tähän iltaan valitsin siis illan setit haasteen. Syötävää tässä ei ole ihan hirveästi, mutta kaloreita tulee yli 15 000, mutta se syötävä ei ole mitään hirveän helppoa, ja sitten siihen syötävän lisäksi on 6 litraa hiilihapollisia juomia, ja tällaiset sokerilitkut ei ole ehkä mun ihan lempijuotavaa. Tarkoitushan on, koska nämä illan setit, niin syödään nämä siten, että mä syön nämä 2 osassa. Tässä on
alkuosa pizzat ja nämä panterit. Ja sitten lopuksi tämä valtava sipsivuori vähän myöhemmin. Jonka vuoksi mä aloitinkin 7 maissa, että mä ehdin syömään edes 2. Siis kauan mä oon syönyt näitä pantereita. Pitkään. Halleluja. Nää on edelleen käsissä, ei tapahtunut mitään taikatemppua. Siinä olisi ensimmäinen ateria. Tässä minulle eteen jää vielä yltäpalaksi sipsiä. Kaloreissa mennään todennäköisesti jossain 10 tonnissa. Ensimmäinen tunti 50 tunnista on nyt mennyt. Oli kyllä haaste, mutta pantereista selvittiin, niin uskon, että selvitään koko viikonlopusta. Seuraavaksi haluan mennä pienelle kävelylle miettimään näitä, että mitä sitä nyt tuli tehtyä. No niin, en jaksanut lähteä kävelylenkille vielä, vaan mitä näissä nyt ruokailujen välissä tapahtuu on se, että siirretään kuvattu materiaali tietokoneelle ja yritetään selviytyä seuraava ruokailu ja saada sitä nälkää. Eli toisin sanoen oikeasti menen kohta pienelle kävelylenkille, jonka tarkoitus on saada sitä nälän tunnetta sitten takaisin. Kävin lenkillä. Nyt tuli vähän jälki-ikää jotenkin. Aikaa jäljellä, kuten takaa näemme, tai minä näen, niin 46 tuntia, 47 minuuttia. Eli edelleen ollaan menossa perjantai-illassa. Kello on 22.05. Minulla tässä olisi illan seteistä jäljellä vielä sipsut ja 3 litraa vähän alle limsaa. Tästä yhdestä se lähtee. Siitä yhdestä se todellakin lähti ja oli kyllä hidasta syödä. Yksi kerrallaan noita mussuttaa, sillä mun ikenet ja suu oli ihan tulessa ja varmaan verillä. Tiedätkö, kun mulla on vaan sellainen mielikuva, että kun mä haluaisin niin ruveta vaan mättää näitä, mutta todellisuudessa siinä kävisi silleen, että mun suusta vaan rupeisi vuotaa verta ympäri tätä pöytää ja lattia ja kaikkea. Yksi mikä himottaisi tosi paljon olisi laittaa kaikki kokis vaan tänne ja iskeä vaan blenderiin tai johonkin. Kyllä tulisi hyvä terveellinen smoothie. Haha. On houskuvaa siksi. Kyllä vaan. – 46 tuntia jäljellä. Kello on 10:11 perjantaina. En ole vielä illan settejä syönyt, mutta tässä on vielä tunti jäljellä, joten palataan ennen kello 12 ja ollaan syönyt noin sipsit loppuun. Yksi asia, mitä todellakin haluan tehdä näiden sipsin syömisten välissä on juoda vettä. Niin paljon pahempaa kuin limsat, mutta nyt takaisin sipsiin ja limsaan. Olisin kyllä halunnut juoda enemmän sitä vettä. Ei edes 5 tuntia vielä mennyt tästä haasteesta ja kohta toivottavasti mulla on 15 000 kilokaloria täynnä. Kuten niin kun tiukka tää ilta tulee olemaan, mutta mä uskon, että se on sen arvoista loppupeleissä. Tässä lopussa joutui oikeasti vähän jo kaivelemaan motivaatiota, sillä mulla meinasi juominen loppua tossa kesken, vaikka mulla oli 6 litraa varattuna siinä, mutta mikä mua motivoi oli se, että jos mä tässä illassa onnistun, niin mulla on paljon suurempi todennäköisyys onnistua tässä haasteessa, mutta myös seuraava aamu
tuli olemaan jotain ihan erilaista ruokaa verrattuna tähän iltaan. Nyt mä haluan vaan päähynää, tuoreita hedelmiä, vettä, tuoremehua, kahvia. Vielä jäi majoneeseja. Näistä kalorit, mikäli ne ei tässä 50 tunnin aikana jonkun haasteen yhteydessä mene tähän, ei vaan enää pysty syömään suoraan majoneesia. Joka tapauksessa mieletön viikonloppu tulee olemaan. Seuraavaksi menen suihkuun, sitten juon vettä paljon, jonka jälkeen nukkumaan, sillä huomenna aamusta pääsen syömään jotain todella herkullista toivottavasti. Eilen syötiin jotain todella rasvaista mättöä, mutta tänään mulla lähtee aamukäyntiin Houkutuksessa. Joensuussa siis ollaan edelleen. Ja Houkutuksessa oikeasti törkeen hyvää aamupalaa, ja mitä te näettekin, että näyttää todella herkulliselta. Ikävä kyllä tää ei ole ehkä mitään maailman korkea kaloripitoisinta, mutta tässä on 4600 kilokaloria mun edessä. Mitä meillä tässä on siis, niin on croissantteja, smoothieita pari kappaletta, mehuja, marjoja ja hedelmä, tällaisia juomia, puuroa, hunajamysliä ja jogurttia. Onko tää sitten bagel, leipä ja amerikkalaisia pannukakkuja. Sekä tietenkin jokaisen aamupalaan kuuluu todella hyvän näköinen suklaakakku, kyllä, mutta mulla rupeaa olemaan todella kova nälkä. Varsinkin siis mä en malta odottaa, että mä pääsen syömään näitä kaikkia hedelmiä. Joten paljon kello on 9 aamulla. Aikaa jäljellä 36 tuntia about. Mistä mä aloitan? Aloitetaan shotista. Siis eilisen sen mätän jälkeen, niin ei herra jumala ihan hyvä. Mitä täällä on välissä? Näyttää kyllä hyvältä. Sen verran täytyy myöntää, että mulla ei ole edelleenkään mitään hajua, mitä siellä oli välissä, mutta oli se hyvää. Wow. Tää kyllä kuulostaa niin kuin maksetulta mainokselta, kun kehuu näitä, mutta ei herran jumalana ole hyviä niin eilisen jälkeen. Pitää kyllä siis sanoa, että yksikään näistä ravintolassa kuvatuista ruokailusta ei ollut maksettu mainos, mutta mun ilmeestä pystytte aika hyvin päättelemään, että kuinka hyvää tuo ruoka oli. Ja jos te haluatte nähdä, että mä tekisin jonkun haasteen Houkutuksessa, niin pistäkää ihmeessä kommentti alas. Esimerkiksi noilla pannukakuilla. Nämä. Hunajamysliä ja jogurttia. Tää lauantai-aamuruokailu oli mulle tosi tärkeä, vaikka tää ruokailu ei siinä mielessä sopinut tähän muuhun viikonloppuun, koska tästä ei niin paljon tullut loppujen lopuksi kaloreita, kun katsoo tota volyymiä, mitä mä söin, mutta tämän jälkeen mulla oli sellainen hyvä olo ja usko oikeasti, että mä pystyn tekemään. Tossa kun mä esimerkiksi söin myslin ohessa noita hedelmiä, missä niinku ei ole kaloreita juuri mitään, mutta mä uskoin, että mä pystyn tähän. Pakko ottaa väliin näitä hedelmiä.
Tää on hyvä, tässä on mangoa ja jotain, en mä tiedä. Vielä meillä on houkutuksen suklaakakku ja vähän heidän hedelmiä jäljellä sekä manteli smoothie. Siinä oli varmaan houkutuksen kaikki asiat, mitä heidän aamupalalistallaan on. Mennyt varmaan 15 tuntia 50 tunnista, eli vielä on ihan hyvin aikaa. Seuraavaksi syödään lounasta ja sitten taas päivälliseksi mennään ulos syömään. Seuraavaksi lounaalle. Jesse, hei Jesse, tiedätkö paljon kelloa? No? No sen verran, että sun pitää syödä. Ei jumalauta. Onko pakko? On. Se on vähän tää haasteidea. Siellä on mysliä ja helvetisti punaista maitoa. Sitä mä nyt haluun. No niin, sitten mennään. Sitten mennään. Kello on tosiaan nyt 12.40 lauantaina. Aikaa on jäljellä 32 tuntia 11 minuuttia. Ja nyt minä varaudun mun lempimyslillä. Tää on ihan törkeen hyvä. Tää ei oo maksettu mainos, mutta ne jotka on seurannut vuoden ajan mua, niin tietää, että tää on mun ehdottomasti lempimysliä. Ja myslihän syödään maidon kanssa, jota minulla nyt on vanhan ajan täysmaitoa. Tästä tulee kaloreita ihan sopivasti. Ottaa huomioon, että jotkut pitää mysliä terveysruokana. Maidoista tulee kaloreita 1440 ja siihen päälle myslistä 3300 jotain. Eli sinne 4800 kilokaloriin me päästään tälläkin ruokailulla. Pitää kyllä sanoa, että no kyllä äsken vähän väsytti, mutta eilen ilta oli ihan kamalaa, koska haluttiin niinku että lähdetään täysillä ja saadaan hyvät kalorit heti sisään eilen iltana, mutta tää päivä on ollut kyllä tosi jees. Niin so far aamupala oli tosi jees ja nyt mä pääsen syömään mun lempimysliä. Suhteellisen hyvän kokoisen tällaisen kulhollisen, niin kyllä elämä taas hymyilee. 32 tuntia ja tästä se lähtee taas. Ensi kerralla kun tarvitte leffailtaa tai johonkin jotain herkullista, niin ehdottomasti suosittelen näitä myslejä ja maitoa. Jos se ei toimi, niin minulta saatte rahat takaisin. Siinä olisi pikkukulho mysliä. Vitsi, mulla on luottava fiilis. 32 tuntia melkein vielä jäljellä ja nyt ollaan puolesvälissä kaloreita. En tiedä, mitähän tässä keksis ennen seuraavaa ruokailua. Pitää kyllä sanoa, että nämä ruokailut tulee todella nopeasti vastaan, että ei tässä paljon ehdi tekemään välissä, kun pitää taas olla syömässä. Katsotaan mitä keksitään tähän väliin ja sitten taas syömään. Päästään ravintolaan. Lounasmysleistä ollaan selvitty tänne Joensuun Dolliin. Kello on 17.20. En kyllä yhtään tiedä miten tulee onnistua, sillä nyt syödään taas vähän rasvasesti. Meillä on tässä edessä 5, mitä nää on, kuppeja täynnä valkosipulirenkaita, sipulirenkaita, mozzarella-tikkuja, nuggetteja ja ranskalaisia. Sitten oli pakko ottaa tuore mehua sekä Coca-Colaa sekä sitten heidän äijäburgeri, mistä tulee melkein 1300 kilokaloria. Ja tää ei ole mikään ihan hirveän iso ees. Okei, on se aika iso. Kaduin heti kun sanoin. Annoksesta tulee tämän verran kilokaloreita, en osaa nyt sanoa tarkkaa määrää. Ei ole aikaa puhua, pitää ruveta syömään. Kello tikittää.
Eilen illasta mä kyllä mietin, että ei enää ikinä rasvasta ruokaa, mutta no. Siis täällä on kebablihaa, pekonia, joku perus pihvi varmaan. Täällä on kyllä ihan kaikkea. Huhhuh. Nyt tulee seksikästä lähikuvaa Jessestä kyllä. Huhhuh. Oli kyllä kunnon kaloripommi burgeri. En tiedä kauan mulla meni aikaa syödä se, mutta 1300 niinku... Eikä tuntunut missään. Nyt mä puhaltelen näihin tikkuihin. Julkisella paikalla kuvatessa ja yleisesti ottaen kuvatessa kannattaa ottaa huomioon sellainen asia kuin paikkojen taustamusiikki ja kiitoksia jokaiselle ravintolalle, joka hiljenstä otti kokonaan pois päältä musiikin siksi aikaa, kun me kuvattiin. On se hauskaa tehdä YouTubeen videoita, kun mua pelottaa, että tuossa taustalla olevassa TV:ssä, kun ei jääkiekkomatsi, että jääkiekkomatsissa soi joku musiikki, jonka YouTuben tekoäly tunnistaa, jonka seurauksena kaikki kyseisen videon tulot viedään. Mulla oli aika selkeä suunnitelma tälle viikonlopulle tehty, ja mikäli te teette tällaista kalorihaastetta ja te oikeasti olette tavoittelemassa sellaista todella isoa kalorimäärää, niin suosittelen, että pysytte siinä suunnitelmassa. Mutta mulla oli tosi hyvä olo sen lounaan jälkeen ja tarkoitus oli vaan täältä ottaa noin 2500 kilokaloria, mutta sitten siihen tiskille kun mä menin, niin tuli tilattua 5 noita bokseja alkuperäisen 3 sijaan ja se kyllä lopussa näkyy. Mitä? Onks tää se ähky? Ei sit vissi ole. Kunhan saa röyhtäytyä pari kertaa edes. No niin. Nyt päästiin ähkystä yli. Kaloreita tuli aika paljon. Miinustetaan ylijäämät majoneesit jollain tavalla. Seuraavaksi kotiin valmistamaan erittäin herkullinen ja kaloripitoinen pirtelö. Nyt kun vaan puhelimella kotiin pääsin, niin nopean pätkän. Pitää painottaa jälleen kerran, että mä olisin varmasti luovuttanut jo heti ekana iltana, ellei mulla olisi 3 mahtavaa ihmistä auttamassa tässä. Ja mun tyttöystävä, joka auttaa 24/7 mua näissä. Eli kiitos heille todella paljon. Ja nyt iltapala pirtelön ääreen. Enää mulla ei ole ihan niin hirveän turvonnut olo, mutta ei nyt ehkä mikään paras olo kuitenkaan ole. 24 tuntia jäljellä, reilu 30 000 tai melkein 30 000 kilokaloria sisällä. Mutta seuraavaksi minulla on salainen ase, joka tulee Adamilta ja se on Bear Meats Food salainen pirtelö, josta tulee 7000–8000 kilokaloria. Kyseiseen pirtelöön tarvitset 3 Ben & Jerry's jäätelöä sekä noin litran kuohukermaa. Siinä oli Jessen keittiön salainen resepti Adamilta. Olkaa hyvät ja voitte siirtyä sohvalle nauttimaan kyseistä pirtelöä. Olet saapunut sohvalle ja huomaat, että sinulla on vielä 23 tuntia aikaa täyttää 50 000 kilokalorin haaste. Katsotaan nyt, miten hyviä näistä pirtelöistä tuli. Tuoksuu ainakin ihan hyvältä. Siitä se lähtee. Siellä jäi vähän sitä hyvää. Mikä nyt näissä on ollut silleen mahtavaa on se, että näistä jokainen mun melkein seteistä, mitä mä oon syönyt, olisi voinut olla itsenäisesti joku video, joku haaste.
Se oli ehkä elämäni helpoimma. Yli 7000 kilokaloria. Mutta tällä saatiin päätökseen toinen päivä. Tää päivä oltiin suunniteltu etukäteen tarkemmin. Huomisesta ei ole mitään taas hajua oikein, että mitä mä tuun syömään, mitä mä tuun tekemään. Kuten huomaatte, niin kello on 22 lauantaina ja seuraavaksi mä haluan mennä juomaan vähän vettä, sillä olihan noin vähän ällömakeita. Sitten menen tutimaan ja huomenna koittaa päivä uusi. Öitä. No niin, huomenta. Ei oo mitään hajua tosiaan nytten vieläkään, mitä mä tuun tänään syömään. Ei ollut eilen illastakaan, ei oo kyllä nyttekään. Mut seuraavaksi me lähdetään kaupoille katsomaan, että mitä me voitais sieltä oikein löytää. Kello on kohta 9 ja ensimmäinen kauppa aukeaa, niin nyt lähdetään sinne. Pitäisikö syödä pari Berliinin munkkia aamupalaksi? Onko se ihan epänormaalia? Tiedätkö, nää on ihan törkeä hyvin, mutta mä en tiedä, pystyykö mä näin makeeseen heti aamusta. Sitten maitoa. Mitä muuta syödään aamupalalla? Paitsi Berliinin munkkeja ja helvetin epäterveellisiä muroja. Mennään nyt alkuun näillä. Kyllä näistä jotain kaloreita. Nyt olemme selvinneet aamupalaostoksilta. Tässä mulla on siis riisifrutteja, maitoa muroihin ja sitten vähän kahviin. Sekä tietenkin Berliinin munkkeja. Ja Berliinin munkki kyllä meni ihan hajalle jo. Mutta ei se mitään. Kaloreita tästä tulee 5100, eli jatketaan sillä about 5000 linjalla. Ja tietenkin täysmaitoa. Koska oikeasti täysmaito maistuu paremmalle. Jätetään vähän kahville ja jos haluaa muutenkin ihan juoda sitä. Vähän maistuu jumalalliselle kahvi. Eipä siinä päivän ensimmäisen ruokailu. Onkohan siitä melkein vuosi, kun mä vedin näitä Berliinin munkkeja 24. Kyllä aika menee nopeasti, kivaa. Siis näissä pikku Berliinin munkeissa on 410 kilokaloria. Oli oikeesti murot edelleen äärimmäisen hyviä. Mutta vielä olisi aamupala riisifruutit jäljellä. Siinä olisi aamupala suoritettu. Kaloreita tullut sisään 41 000 about. Aikaa on vielä jäljellä 10 tuntia 42. Seuraavaksi pääsette kauppareissulle Jennon, Joonaksen ja Tahun kanssa. Toivottavasti he oikeasti löytää jotain hyvää ja kaloripitoista syötävää mulle lounaaksi. Joo. Näitä 5, niin eikö näistä tule tonni? Joo, siis sitä me yritin aiemmin sanoa. Eikö se ole sama, vaan näitä No, 5? otetaan vaan.
Näistä tulee Miinus 1000. Tonni 900. 2900. No niin, 2900. No niin. Älkää kuunnelko minua. Lidlin pussi. Tää on kyllä ihan tää painaa varmaan kuin 5 kiloa. Tai sitten täällä on varmaan jotain juomistakin toivottavasti. Mitä? Mä en kyllä osaa yhtään sanoa. Saanko mä katsoa sinne? Kato mitä tuolla on. Ei tää nyt hirveen isot määrät sitten loppujen lopuksi näytä, mutta mitä tästä tulee kaloreita? Vähän päälle 5000. Vähän päälle 5000 kaloria. 9000 puuttuu ja aikaa jäljellä 8 tuntia, niin nyt varmaan mulle lähdetään näitä valmistamaan. Ollaan saatu pekonit jo kaikki valmistettua. Tässä oli vähän enemmän kuin 5000 kilokaloria, eli tässä on yhteensä 6676. Ja sen vuoksi mä en välttämättä syö ihan kaikkea mitä tässä on. Mutta katsotaan mikä mulla tällä hetkellä maistuu parhaiten, niin syödään sitä, sillä aikaahan on enää jäljellä 7 tuntia 35 minuuttia ja nyt on sunnuntai ja kello on 1 tai 17 oli 1. Tää on vaan ollut yhtä pitkää päivää. Tuulihatut on kuulemma hyviä, mutta mä en muista koska viimeksi mä oon edes syönyt niitä. Pekonia 1300 kilokaloria edestä. Kuten mä lupasin, mä aion syödä nään dipinkin, mikä mulla jäi, koska nyt tästä on kalorit laskettu, niin katsotaan, että miten tää pekonin kanssa toimii majoneesidippi. Täällä on myös valmiiksi sipsejä. Pari päivää lillutettu majoneesissa. Niin nyt on kyllä vähän läski olo, kun mä dippaan pekonia majoneesiin. Herra Jumala, että rupes suola potkimaan tossa lopussa. Siinä oli 1300 kilokaloreista suolaa ja rasvaa. Seuraavaksi tuulihattuja ja donitseja suoraan Lidlin paistopisteeltä. Ei kyllä pysty vielä tuulihattuja syömään, siellä on sellaista niinku jäätä sisällä. Viidestä donitsista tulee 1223 kilokaloria. Sekin on ihan hyvä määrä viiestä tällaista. Ei nyt mitään valtavia kuitenkaan. Aivotoiminnat rupeaa olla kyllä hyvin hitaita tässä vaiheessa haastetta. Donitsit down. Nyt ollaan 2500 tän ruokailuosalta. Millähän nää maistuu? Näitä mä oon pakko päästä testaa. Miten näin pienestä pussista tuli näin paljon? Ihan jumala. Näistä kyllä vähän ikävä kyllä tulee perjantai-illan sipsit mieleen, mitä mä en kyllä kaipaa. Tässä vaiheessa haastetta mä olin aika varma, että mä tuun onnistumaan, joten mä en halunnut syödä itseäni ihan ähkyyn, sillä mulla oli vielä 2 ruokailua edessä. Ja teillekin, jos te teette jotain tosi isoja ruokahaasteita, niin älkää keskellä päivää vetäkö itseänne ihan ähkyyn, koska todennäköisesti te ette pystyisi siitä palautumaan. Kyllä. Nopeasti laskettuna se on 4500 kilokaloria tässä nyt. Ja se tarkoittaa sitä, että mulla on 4500 about, mitä mun vielä pitää syödä. Jätin nyt vähän enemmän vajaaksi, mitä ehkä olisi tarvinnut, koska seuraavaksi pääsemme kello 5 syömään Amarilloon. Nyt ollaan selvitty haasteen toisiksi viimeiseen ruokailuun. Eli Amarilloon tultiin syömään heidän Hausburger Grande ABB. Tässä on yhteensä melkein 2300 kilokaloria. Tää näyttää ihan törkeän hyvältä. Vaikka mä oon tässä syönyt viikonlopun aikana todella paljon. Kello on 17.40 ja
8:05 mulla loppuu aika, joten nyt pitää syödä nopeasti, sit kasataan vaan kamat ja lähdetään kotia syömään. Otetaan valmiiksi pois. Herran Jumala, aika. Nyt. Tuohon 2500 kilokaloriin oli siis laskettu myös tuo juoma, ja muutenkin muidenkin ruokailujen kalorimäärät ja mistä ne koostuu, niin löydät kuvauksesta. Onneksi päästiin Joensuun Amarilloa tosiaan sunnuntaiksi kuvaamaan isänpäivänä, ja saatiin vähän muutakin ympäristöä kuin kämppää, ja otin sieltä totta kai isoimman burgerin, mikä löytyi, joka oli suhteellisen uusi. Ja siinä oli nopein aika, mitä se on syöty, 8 minuuttia 30 sekuntia. Ihan hyvä aika, ottaa huomioon, että se on joku kilon burgeri. Ja totta kai mä lähdin sitä alittamaan, vaikka alla oli 45 000 kilokaloria. Mitä tuolla pohjassa on? Pohjassa on siis Naga PPQ:tä. Kuten nimestä saattaa päätellä, niin kyseessä on todella tulinen kastike, mutta onneksi itse on suht hyvin noihin tulisiin tottunut ja se ei hidastanut itseä liikaa. Ihanaa, kun lihava mies hikoilee. Toivottavasti pääsen ensi kerralla syömään vähän hitaammin. Tämä burgeri oli kyllä hyvä, mutta nyt on kiire. Meni siinä kyllä kauemmin kuin odotin. Aika oli 6:40. Seuraavaksi mennään syömään jotain makeeta. Vähän tasaamaan tätä. Euforinen olo. Nää kun vielä vetäsee alas, niin jauheat shakeit on ihan törkeä hyviä, niin pitäisi olla helppoa. Meillä on tässä edessä siis 5 Oreo-piirtelyä isoa ja isot pataatti-ranskalaiset, sillä minulla on edelleen täällä oi niin herkullista majoneesia jäljellä perjantailta, joka mun pitää vetästä loppuun. Kello on 19:15 sunnuntai-iltana. 48 tuntia sitten aloitettiin, mutta vielä on aikaa vähän jäljellä. En mä tiedä mistä mä näistä aloitan. Ehkä mä otan vähän piirtelyä alle ennen kuin mä... Siis noi pataattiraneet oli heitetty vaan keskelle näitä piirtelyitä, niin totta kai ne pataattiraneetkin on ihan jääkylmät nyt. Tästä se lähtee. PK:n Oreo-piirtely on kyllä parasta. Testataan vähän näitä. Hyi hitto, nää näyttää ällöttäviltä. Siis nää on ihan niinku... Okei, nää nyt ihan hyviä. Dipit. Ikävä kyllä jäi yli. Oli harvinaisen ällöttävää syödä niin suoraan tosta, mutta mä olin jo laskenut ne mun kaloreihin, niin pakko ne nyt oli saada 3 piirtelyä jäljellä. Tämä 50-tuntinen oli hyvin todellinen, hyvin raskas. En uskonut, että tämä edes tulee onnistumaan, ja painon kiertyminen oli myös todellista, se pöhö, mitä tästä kaikesta niin sanotusta roskaruuasta tuli. Painon kertymisestä mä teen erillisen videon, mutta jos haluat nähdä tulevaisuudessa lisää erilaisia kalorihaasteita, missä syödään kenties vähän terveellisemmin tietty määrä kaloreita, tai 1 päivän haasteita, tai 24 tunnin haasteita, niitä on todella monia, niin pistä ihmeessä ehdotusta. Todella paljon auttaa, jos jaat tämän videon ja tykkäät siitä, sekä kommentoi mulle, että mikä näistä kohtauksista oli paras, mikä päivistä oli paras, mitä mä muuttaisin tulevaisuuden kalorihaasteeseen. Kiitoksia. Siitä lähti sairaan juuri 50 000 kilokalorin, 50 tunnin koko viikonlopun kestäneen haasteen viimeinen juoma.
jolla pitäisi tulla täyteen, jos olen oikein laskenut, niin 52 000 kilokaloria. Tää viimeinen päivä on ehkä ollut helpoin näistä kaikista päivistä. Niinku perjantai oli kamalaa. Lauantaina oli aamu tosi jees. Sitten päivä oli kamalaa ja illasta taas jees. Ja pitää kyllä sanoa, että mä en olisi ikinä pystynyt tätä tekemään yksinään. Eli mulla on ollut sellaiset henkilöt kuin Joonas, Jenna ja Taru auttamassa. Heidän sosiaalinen media löytyy tosta alapuolelta ja tehdään yhdessä videota. Sekä behind the scenes juttua löytyy sitten Joonakselta, hänen YouTube-kanavaltaan. Ja sitten tietenkin henkilö, joka joutuu olemaan mun kanssa ikävä kyllä 24/7, on ollut todella suuri apu minulle tämän koko haasteen ajan. Mulla on ollut monta ihmistä auttamasta viikonlopun aikana, jos mä sanoisin jossain vaiheessa, eilen olisin sanonut, että joo, et sori kaverit, että te olette ihan turhaan tehnyt työtä, että en mä pysty tähän. Niin ei ole vaan niinku, ei pystynyt lopettamaan. Pari kertaa on tehnyt mieli, mutta nyt juon tämän viimeisen juoman. Olisi ollut pirun hienoa, kun mä olisin laatannut ton viimeisen juoman aikana. Mutta ei itse asiassa ollut oikeasti lähelläkään. Yllättävän hyvä fiilis, millä tän pääsi lopettaa. Aikaa vielä jäljellä, tunti 20 minuuttia. Mutta nämä kalorit saa mulle kyllä riittää. Melkein tekisi mieli sanoa, että en enää ikinä tee kalorihaasteita, mutta varmasti jotain terveellistä versiota voisin kokeilla ja ehkä joskus jotain isompaa. En mä tiedä. Siis tää on ollut niin hullu viikonloppu, että mä en osaa sanoa, että millä hitolla tää lopettais, mutta kiitoksia hän tosi paljon kaikille, jotka on ollut tässä matkalla mukana kattonut, kun mä teen näitä ihan ihmeellisiä haasteita. En edelleenkään tiedä, minkä takia ihmiset tilaa tätä mun kanavaa ja katsoo näitä videoita, mutta kiitoksia paljon siitä ja kiitoksia teille katsojat ja no, se oli 50 000 kilokalorin haaste. Nyt menen lepäämään.